Moi! Taas olisi uuden koeajoauton esittelyn vuoro, tai koeajon vuoro. Mulla on nyt koeassa Renault Espace, eli Espacen paluu markkinoille. Niin kuin aina Espace on ollut, niin myös nytkin niin hyvin väliä monipuolinen tila-auto. Koeajossa mulla on nyt tästä Espacesta se kaikkein kallein versio. Alppinen varusteinen ja nelipyöräohjauksella. Keulalla hyrrää vaan kolmisylinterinen litrainen moottori, mutta ei pidä antaa missään nimessä sen hämätä. Nimittäin, koska tämä on täyshybridi, niin sähkömoottorin kanssa tämä tuottaa varsin kivasti 199 heppaa ja 205 newtonia. Eli suorituskyky on varsin asiallista tasoa. Ja mä just täräytän auton käyntiin tälleen kylmänä. Niin toi kolmisylinterinen moottori arkiajossa se ei nyt kuulu sisälle juuri lainkaan, mutta etenkin näin kylmänä, tyhjäkäynnillä ja matalilla kierroksilla, niin tää pörisee todella kovasti. Ja se ei kuulu tonne nyt ulospäin, kun mä avaan oven, niin se ei kuulu, vaan se kuuluu nimenomaan tästä niin kuin mun alta. En ole nyt viittinyt mennä mönkimään tonne, kun on niin märkä keli, sen verran laiska mies. En ole viitti tosiaan mönkiä tuonne alas ja katsoa, että menisikö. No nyt nimittäin se, mä en tiedä kuuluuko tää. Tälleen tää seilaa, se kuuluu ääni, että kuulostaa just siltä niin kuin pakoputki ottaisi runkoon tai jonnekin ihan pikkasen kiinni. Tää on vähän tämmönen sen kuuluinen ääni. En ole tosiaan viittynyt mönkiä tonne pohjan alle katsomaan, että onko näin, mutta ihan pikkusen joku resonoi. Sitten kun moottori lämpenee ja ajossa sitä ei kuulu ollenkaan, mutta se kuuluu kylmänä ainoastaan tuossa alhaalla. Kurkataanpas tonne konepelin alle, niin katsotaan miltä tämmönen litrainen moottori näyttää. Ja tässä kuuluu samalla tää moottorin käyntiä, niin mikä ei ole kyllä kieltämättä kaikkein kaunein. Että äkkiseltä jokuhan voisi tuosta päätellä, että tämän moottorin on pakko olla rikki, kun se tällä ei säksättää. No, pistetään kansi kiinni. Eikä täällä todellakaan ole mitään läppiä, niin kuin jossakin Audin RS-mallissa tai muussa vastaavissa, missä voit läppiä säätää ja sitä kautta saada vähän aikaan enemmän pörinää, niin sitä ei tässä todellakaan ole. Mutta se kuuluu tosiaan kylmänä ja sitten ihan alhaisilla kierroksilla. Mutta ei se muutenhan tämä on varsin hiljainen auto kyllä. Ja ei todellakaan tosiaan kannata tuon kuutiotilavuuden missään nimessä antaa häiritä. Eli tämäkin on siis todellakin itselataava hybridi, eli tässä ei ole mitään akustoa, jota voi sitten ladata. Eikä täällä varsinaisesti sähköllä ajoa tapahdu paljon, eli saattaa joskus mennä kilometrin tai jotain vastaavaa, mutta se merkittävin etu on siinä näissä liikkeelle lähdöissä ja sitten ohituksissa siitä on todella paljon apua. Ja tälle liikkeelle kun lähdetään, niin tässä on tämmöistä sähköautomaista fiilistä. Vähänkin kun painaa kaasua, niin lähdetään saman tien liikkeelle. Ei ole minkäänlaista viivettä. Ja tulee sinne jännä tunne, niin kuin joku työntäisi takaa. Et lähtee niin kuin paikaltaan todella kivasti ne ensimmäiset metrit, mutta on sitten sanomattakin selvää, että maantiellä, että kun lataa tämän 7-paikkaisen auton täyteen, koko perhe kyyti ja tavarat konttiin ja lähdet maantielle ajamaan, niin kyllä se rekan ohitus vähän kestää. Siellä huomaa sitten jo tuon puhdin puuttumisen, että voima ei enää isoissa nopeuksissa niin kuin riitä tämän kokoiselle autolle ja tavaroille. Mutta tässä kuitenkin suurimmalla osalla ihmisistä, suurin osa ajosta on tätä nurkka-ajoa niin sanotusti, niin siinä tämä on kyllä oikein verrattoman kiva auto. Ja se tekee tosiaan tuo sähkömoottoriavustus sen, että liikkeelle tapahtuu jouheesti ja varsin rivakastikin. Autolla on pituutta 4,7 metriä, ei mikään ihan mahdottoman pitkä, mutta tuo nelipyöräohjaus tekee sen, että auto kääntyy todella pienessä tilassa, suurin piirtein samassa tilassa kuin esimerkiksi Clio.
Eli hyvinkin ahtaissa paikoissa saat auton kääntymään ympäri, että se on kyllä tosi näppärää. Ja mutkateillä on varsin kiva kyllä sitten kurvalla menemään. Eli tämän autonhan saa joko 5-paikkasena tai 7-paikkasena. Ja no sama hintaisia, että niistä ei tule sinänsä mitään eroa, niin kuin lisälaskua näistä 2 lisäpaikasta. Mutta se tarkoittaa sitten myös sitä, että 5-paikkaisena tuo tavaratila on sitten pikkusen isompi, koska ne viimeinen penkkirivi, kun painetaan tasan, niin se totta kai vie vähän tilaa, niin tavaratila on vähän isompi, mutta kyllä toi näin 7-paikkaisenakin tuo tavaratila on aivan riittävän iso. Varsinkin tosiaan silloin, jos nämä viimeinen penkkirivi on taitettu tasan, niin kyllä se riittää varmasti jokaiselle perheelle tuo tavaratila, että se on todella iso. Muutahan se on sanomattakin selvää, että siinä vaiheessa, kun kaikki istuvapaikat on käytössä, niin se tavaratila jää aika pieneksi. Se oli muistaakseni reilu 200 litraa, olisiko 270 litraa, että sehän ei kovin iso ole. Että sinne taitaa mennä jokunen muutama kaljakori ja makkarapaketti, ettei sinne paljon sitten muuta mahdu. Mutta tosiaan hyvin monikäyttöinen auto. Keskimmäinen penkkirivi liikkuu ees taas, että voit sen mukaan sitten säätää joko paremmin jalkateilla keskimmäisen riville tai sitten enemmän tonne viimeiselle riville, kuinka nyt sitten haluatkaan. Materiaalivalinnat on oikein miellyttävät. Musta on ihan varsin niin sanotusti soiva peli, eikä tosiaan hinnoiteltukaan lainkaan pahasti, että alkaen noin 45 000 €. Että jos tämän kokoista autoa etsii, niin ei nyt äkkiseltään tule yhtään autoa, joka tarjoaa näin paljon ominaisuuksia tähän rahaan. Et sinänsä tämä on kyllä oikein ajaa paikkansa markkinoilla kyllä tämä Espace. Mä oon tällä autolla nyt ajanut 666 kilometriä ja keskikulutus koko matkan aikana 6,7 litraa. Eli erittäin maltillinen lukema. Tässä on pitkän matkan maantieajoa semmoinen 500 kilometriä ja loppu 160 kilometriä on tämmöistä sitten nurkka-ajoa tässä PK-seudulla. Eli varsin maltillisella polttoaineen kulutuksella tällä autolla kyllä pääsee. Että tostakin varmaan kevyt kaasujalkaisempi ihminen voisi saada joitakin desejä varmasti pihistettyä, mutta se on nyt menty tällä arkiajossa. Tämä autohan nyt ei ole luonnollisestikaan semmoinen, mikä houkuttelee mihinkään rajuihin kiihdytyksiin ja sporttiseen ajoon, vaan enemmänkin tämmöisen lepposaan arkiajoon suunniteltu auto, niin kuin tämmöiset perheautot nyt yleensä. Tämä näyttötoteutus on varsin tyylikäs ja resoluutio on tarkka ja Android-pohjainen toi kartta toimii todella nopeasti ja reagoi hyvin, että sinänsä ihan ok toi. Ja perinteisenä keinonappuloina on lämmönsäätimet ja puhaltimen voimakkuudet. Muut tämmöiset hyvin meikäläiseen ajosuoritteeseen tarvittavat namiskat, ratin lämmitettävät tuulas ja näin päin pois löytyy tosta, eli niitä ei tarvitse sinänsä niin kuin haiskella. Tässä on saa ihan varsin hyvän ajoasennon, mutta jos mä oon aika pitkä, niin mulla loppuu tuo reisituki kesken, että sitä mä kaipaisin enemmän. Mä tein sen pitkän ajomatkan, niin se ei missään vaiheessa niin kun, ei puuduttanut kyllä ajaa, että ajoasento on sinänsä kyllä ihan hyvä, mutta koska itse on semmoisen tottunut, niin se olisi kivemman tuntusta, kun olisi vähän aavistuksen pidempi reisituki. Tää loppuun istui vähän mulla kesken, mutta muuten on ihan ok tilat ja tuossa jokaisella penkkirivillähän on omat USB-pistokkeet, kaikki saa sitten ladattua niitä omia vempaimia saa ladattua sitten jokaisella penkkirivillä, ettei tarvitse alkaa rakeamaan, jos akku loppuu. Tai kun se loppuu. Ainahan se loppuu se akku. Sitten tuossa keskinäytössä, mikä ainakin omia lapsia hirveästi viehättää, sieltä on jokunen peli, mitä voi pelailla. Ja teslamaisesti takkatuli, jota voi sitten katsella. En kyllä näe yhtään syytä, että miksi. Mutta paljon muitakin asioita, mitä mä en ymmärrä. Mutta jos sulla on tarvetta isolle tila-autolle, niin tää on kyllä varsin varteenotettava vaihtoehto. Ja itse asiassa taitaa olla kyllä mekin tosiaan hintaluokassa ainut, minkä saat sitten, jos ei Dacia lasketa mukaan, edullisin vaihtoehto sitten,
ikkuna aikaa 45 000 euroa, mutta toista sitten kun tämäkin on tämä paras malli ladattu varusteita, niin hinta popsahtaa jo sinne 55 000 euroa, mutta eipä sillä kovin kummosta premium-merkkistä autoa sillä summalla saa. Perheelliselle oikein niin sanotusti soiva peli. Kiva kun katsoit videon tänne asti. Ja jos et ole taas tutusti, niin mä oon ennenkin sanonut, laittanut Kaasilan kanavaa seurataan. Tee se nyt. Mä jätkän tässä kurvailua ja sä voit sillä aikaa katsoa taas jonkun toisen videon. Moi!